No niin, mä ajattelin, että mä käyn tossa, että lähden ulkoileen tuossa, kun mä oon pyykit laittanut kuivuun, mutta en sitten lähdekään ulkoileen. Meenkin sitten kauppaan. Päätin, että meenkin kauppaan. Kun kattokaa nyt perkele, täällä rupes lunta tulemaan, niin mä tässä lumisateessa lähden ulkoileen. Ei sitten kirveelläkään, mutta kun ulkona sataa tällaista lumihiutaleita ja ulkoilma on muutenkin niin perseestä, että... Tai sori, jos pahaa kielenkäyttöä, mutta tää ulkoilma on nyt tämmönen, mitä on. Enkä mä lähden tämmöisessä niin kuin vesilumirännässä ulkoilemaan tällaisessa säässä. Tällaista sieltä nyt tulee ja sitten karsee ilma, mutta mä ikäinen lähtee nyt ulkoileen. Ei ulkoileen, kun sinne kauppaan. Ulkoilen vaan sinne kauppaan, kun on tämmönen ilma, niin ulkoillaan sinne kauppaan ja näillä eväillä mennään eteenpäin. Tämmönen sää iski tähän, että olisin ajatellut, että jos olisi pikkusen ulkoilun tehnyt, mutta en taida tehdäkään, kun on ilma tommoinen aika karsee. Karsee ilma ja sille ei voi mitään, niin näillä eväillä mennään sitten. Nyt mä lähden kauppaan, katsoo mitä kaupasta saa sitten. Ja meikäläisellä on täällä jo. Täällä on pulloja, tölkkejä ja näitä viedään kauppaan sitten. Ne palautetaan kauppaan ne. Sitten pitää kauppaan mennä tuhlaamaan. Toi pitää mennä tuhlaamaan kauppaan. 1,60 pitää mennä tuhlaamaan kauppaan. Se on ainakin varma se. Ja noista saa lisää rahaa, noista pulloista. Eli mä saan ainakin ostettua sitä kanan munia. Jos sitä munaa ostaisi ja tekisi jotain hyvää. Kananmunasta, meikäläisellä, kananmunaa, meikäläisellä on täällä. Katsotaan, otanko mä munaa vai mitä mä otan. Kun täällä meikäläisellä on punasipulia. Sitten on kilon porkkanoita. Porkkanoita pitää alkaa syömään, kun mulla on suomalainen kilon porkkanapussi, niin pitäisi alkaa syömään porkkanoita. Onks tää kahdenkin? Tää on... 2 kilon pussiko tää vai? Kahden kilon pussi. 2 kilon pussi porkkanoita, niitä pitäisi alkaa syömään kohta pois. Ja niistä tekee jotain. Ja sitten ois... Emmendaalijuustoa. Niin katsotaan mitä mä keksin, teenkö pelkästään munakokkelia juustolla ja sipulilla vai? Ai mitä sapuskaa mä keksin sitten? Jotain semmoista munakokkelia voisi tehdä. Mä rupean nyt mitään makaronilaatikkoa uuniin tekee, kun se kestää vielä tunnin olla uunissa. Niin se on pitkäveteistä hommaa. Ei jaksa odottaa ruuan laittoa niin saatanasti. Ensiksi yli 8 minuuttia makaronia keittelet, muita sipuleita, kaikkia muita teet. Sitten vielä tunti uuni, niin se on melkein tunti 30 minuuttia, kun se on uunissa. Ei jaksa ottaa niin pitkä. Se pitää olla melkein saman tien se ruoka valmista, kun mikrossa vaan lämmittää, niin se olisi siinä. Ja ääntä kohti. Mutta ei sitä sen enempää. Nyt kauppaan ja sitten katsotaan, mitä tämä päivä tuo tullessa. Aika karsee ilman lykkäs, mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hyvää maanantaita kaikille. Ja hyvää vapaapäivää niille, joilla on vapaapäivä. Niin hyvää vapaapäivää niille, joilla on vapaapäivä. Tämmönen tapaus tällä kertaa. Nyt sinne kauppaan.